Okei, eli nyt periaatteessa jatkuu se, missä mä käyn läpi, no mediaa, en mä nyt oikein tiedä, mediakuilu, kai tämä nyt joku formaatti on, en tiedä. Joka tapauksessa, tämmönen ilmestyy tänään Helsingin ruokaosioon ja ton Pauliina Sinjauerin kirjoittama, mulla jäi täysin epäselväksi kuka tää mystinen Eeva on, mutta tässä lukee, että kirjoittaja on Radio Helsingin apulaistuottaja, eli sillä mennään. Eli tässä nyt niin kuin otsikossakin näkyy, että riittääkö 70 euroa viikossa terveelliseen ruokaan toimittaja, eli kuukauden minimibudjetilla yritti syödä hyvin. Ja tässä tämä artikkeli on siis hyvin pitkä, kuten näkyy. Ja mä käyttäisin itse tätä melkein esimerkkinä siitä, että milloin blogeista otetaan esimerkkiä ilman saamatta mitään hyötyä siitä tai tuomatta mitään lisää journalismiin. Tämä on hyvin pitkä artikkeli, missä ei ole mitään pointtia maailma olisi parempi paikka, jos sitä ei edes koskaan kirjoitettu. Ja yleensä mun mielestä journalismissa, kun puhutaan relevanssista ja muusta, niin mä puhuin hyvin yksinkertaisesti siitä, että olisiko maailma parempi paikka, jos sitä ei vaan olisi kirjoitettu, tai olisiko sillä mitään merkitystä maailman kokonaistilanteeseen. No se on sitten ei. Ei täällä ole mitään merkitystä. Eli tämä on hyvin pitkä artikkeli, missä ei ole mitään sisältöä erityisesti. Ja mä suosittelen ehkä, tämä on linkitetty yllättäen tuonne kuvaukseen, mä suosittelen, että kävisitte lukea tässä vaiheessa tämän, koska tämä on sen verran pitkä, että mä en pysty käymään kovin yksityiskohtaisesti tämän läpi, mutta aika nopean tilannekuvan siitä saa. No mikä tässä on ensimmäinen virhe? Ensimmäinen virhe on se, että on tosi huonosti kohdennettu kenellekään. Tämä minimibudjetti, niin kenelle? Opiskelijalle, joku joka on töissä, perhe, sinkkutalous, parisuhde, mikä. Mä en saanut mitään kuvaa siitä oikein tässä. Ja sitten tässä on otettu summa 283 euroa, jonka pitäisi Suomessa virallisesti riittää yhden henkilön monipuoliseen ruokaan kuukaudessa. Sitten selviää, että kyseessä on yksilö. Eli varmaan sinkkutalous, en tiedä, mutta se ainakin on se esimerkki, mikä tässä on. Kysymyksen asettelu on sitten tässä oikeastaan koko artikkelissa, että kuinka laadukkaasti tällä rahalla voi syödä? Onko pakko syödä vähäravinteista huttua, eineksiä ja ulkomaisia halpiselintarvikkeita? Onko terveellinen ruoka oikeasti kallista? On myös tähän asettelu. Nyt se mikä ongelma, että tässä ei missään vaiheessa määritellä, mikä on A, terveellistä ruokaa, mihin se perustuu. Tämä voi tuntua triviaalilta, mutta se on aika oleellinen tieto, koska meillä on hyvin paljon eroavaisuuksia elintarvikkeiden välillä ja se, että niin kuin, miksi jotain syödään enemmän kuin toista tai muuta. Mä itse ehkä tekisin semmoisen erottelun elintarvikkeissa, joissa on hyvin vähän energiaa, mutta niissä on taas hyvin paljon ravintoaineita, eli esimerkiksi kasvikset. Ja no juureksissa löytyy hyvin paljon energiaa. Juurikset menee muistaakseni saman kategorian kuin kasvikset, tai kasvikset on vain yläkategoria, niin löytyy kuitenkin paljon sellaisia, joissa on hyvin vähän energiaa, jotka ei ikään kuin täytä sua yhtään, mutta niissä on vitamiineja ja kaikkea muita olennaisia ravintoaineita. Ja sitten on tämmöinen vähän niin kuin bulkkikama, eli se, missä on ne kalorit, eli olkoon se sitten lihaa, vaikka soijaa tai sitten ihan vaikka just perunaa, pastaa, jotain leipää, tämän tyyppistä, jossa on hyvin paljon energiaa, mutta niissä ei ole niin paljon sit niitä ravintoaineita. Ja sitten se, että terveellistä kenelle, onko kyseessä ihminen, joka liikkuu hyvin paljon, onko kyseessä ihminen, joka säilyttää ikään kuin vaan peruskunnon, eli ehkä ei tarvikaan niin paljon energiaa, ei tarvikaan tiettyjä niin sanottuja rakennusaineita, ja sitä rataa. Nämä jää täysin hämäräksi. Sitten tämä, että haluamme suosia kotimaista luomua sekä kausiruokaa. Miksi haluamme suosia luomua? Mikä on pointti suosia luomua? Tässä ei löydy minkäännäköistä perustelua sillä. Huvittava perustelu, jos niin mietin, että onko henkilö itsekään varma luomusta. Niin
Täällä on tämmöinen lause, luomua suosimalla syö puhtaasti. Ulkomainen luomu voi olla ympäristöystävällisempi teko kuin ei-luomun kotimaisen tuotteen osto, mutta ei välttämättä. Voi olla, mutta sitten ei välttämättä. Eli on tai ei, tai en mä tiedä, ihan sama. Eli tässä olisi toivonut ehkä selkeästi enemmän ajatusta siitä. Mulle ei tästä artikkelista hyvin epävarma olla siitä, että no onko tämä nyt luomu vai hyvä vai huono juttu, mikä on hyvä luoma ja niin edespäin. Sitten tässä on kotimaisessa kauramaisessa kuitenkin lisäaineita ja sokeria. Miksi lisäaineet ovat huono asia? Ei, katsotaan löytyykö. Mä luin tämän artikkelin siis kaksi ja puoli kertaa läpi, mutta mä en silti muista ihan kaikkea. Katsotaan lisäaineet on tossa vaan tossa muodossa. Lisäaine. Joo, yksi maininta vaan lisäaineesta. Laita vaan lisä. Lisäksi, lisää. Okei, okay. Lisäaineet maininta vaan yhden kerran ja silleen. Se on huono juttu. Okei, okay. Kiva tietää. Ja sokeria. Eli olisi ihan kiva tietää, miksi henkilön, jolla on vähän rahaa, pitäisi välittää jostain niin triviaalista asioista, onko se joku luomua vai ei, vaikka sillä ei käytännössä välttämättä ole minkäännäköisiä ympäristövaikutuksia, minkäännäköisiä eettisiä vaikutuksia, ja se voi olla jopa pahempi eettisesti ja ympäristövaikutuksiltaan. Esimerkiksi niin sanottu luomuliha voi monessa suhteessa olla pahempaa kuin tehotuotettu liha, ottaen siis huomioon ympäristön, koska jos sä käytännössä teet sellaista maata, jota voisi hyvin käyttää vaikkapa kasviksien kasvattamiseen, niin sä käytät sitä hehtaarikaupalla, että meillä on tämmöistä kivaa lihaa ja sitten siellä on vaan ne eläimet ja siinä samaan aikaan voisi käyttää sen koko kaiken hehtaaritilan ihan vaan niin kuin kasvattamiseen, siis niin kuin viljan tai minkä tahansa muun, joka olisi miljoona kertaa parempaa ympäristöä. Mutta ei mennä siihen. Ja sitten kaikista isoin ongelma, kun artikkelissa on selkeyden puute ja se, että tämä ei ole avoin tämä juttu. Yksi on se, että kun tässä lähtee liikkeelle, tässä on nyt nämä viikot tässä, eli ensimmäisestä neljänteen viikkoon, niin tässä aletaan aloita reippaana, teen puuraa, leivon pari mohevaa patonkia, vien ne ystävämmille, bla bla bla, illalla tee kurpitsasosa keittoa. Seuraavan päivänä isoin kuluttajatutkimukseen, jossa bla bla bla, taustattavaa tietoa, budjetin laatija, ruokaympyrä, kaikki liittyy kaikkeen, bla bla bla, kvarantai, bla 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 bla. Seuraava päivä, puneuri, ohra, tofu, vaan, jaa. Sitten lounasruokailu. Eli mikä se tuossa oli tuota seuraava päivä, onko tämä varmaan sitten tyylin keskiviikko. Sitten kerrotaan kokemuksista, että miten siellä työpaikkalounalla menee. Loppuviikosta kutsutaan oluelle, viikonloppuaika nollata. Niin tässä mulle jää täysin epäselväksi, mikä on tämän viikon jokaisen päivän aamupala. No, mä en tiedä oikeastaan kuinka monta kertaa tässä käytännössä syödään päiväaikana. Mikä on nyt vaikka aamupala, lounas, iltapäivällinen, illallinen. Toivottavasti, että kyseinen henkilö söi 4 tai 5 kertaa. Ja sitten ja vaikka just epä. Eli se ei sano mulle mitään. Mä en tiedä, mistä tää 73 euroa tulee. Mulla ei mitään hajua. Mulla ei mitään hajua, mitä nämä yksittäiset asiat on ollut. Onks tää ostanut jotain punavihreän kuplan erikoisluomu puuraa, joka on tuotettu jossain korkeassa vuoristoissa ja on kilohintaa joku 90 euroa tai mitä. Et, ja toinen esimerkki on ihan yksinkertaisesti se, että mä en tiedä, kuinka paljon kyseinen henkilö syö. Eli jos on vaikka hyvin aktiivinen, harrastaa hyvin paljon urheilua, niin päivittäinen kalorin tarve voi olla kaksinkertainen semmoiseen, joka harrastaa peruskuntoilua. Okei, siis se kuntoilun määrä saa olla jotain ammattilaisurheilijan tasoa silloin, mutta mä en tiedä sitäkään. Ja silloin sanotaan näin, että jos joku peruskunnon omaava, jolla olisi kalorin tarve puolet tämän kyseisen henkilön kalorin tarveista, niin sillä olisi puolet ruokakustannuksista. Eli jos tämän olisi tehnyt oikeasti ilmoittaa vaan tämmöinen hirveä diipadaapa tylsä artikkeli, jossa ei ole mitään sisältöä, niin olisi tehnyt yksinkertaisesti sen, että olisi laittanut jokaisen päivän. Ja siis kun ei taulukko, ei se koko jutun tarvitse olla se taulukko, vaan sulla on taulukko, josta kaikki voi katsoa, ahaa, tällainen tämä oli, ahaa, tuolla on hinnat ja muut, ahaa, tämä toimi näin.
Ja sitten siinä on päiväkirjamerkinnät. Siis niin kuin, tässä voisi esimerkiksi olla ensimmäinen viikko. Katso Excel-taulukko tai mikä tahansa taulukko, kuvana tai muuten. Toinen viikko, katso taulukko, tälleen meni toinen viikko. Ja siihen yksinkertaisesti merkittäisi, että niin kuin, kuinka paljon nosti, paljon se makso ja niin no, toikin on riittäisi oikeastaan. Ja sitten taustattavana tekijänä on se, että kuinka paljon toimittaja arvioi vaikka olevan päivittäinen kalorintarpeensa, eli kuinka paljon pitäisi vähintään saada kaloreita, että pystyisi ylläpitämään omaa elämäntyyliä. Eli jos siihen tosiaan kuuluisi vaikka se, että käy, vaikka liikkuu paljon tai jotain sinne päin. Tai sitten vaikka voisi olla, että vielä laittaa erikseen, että välttämättömät elintarvikkeet ja ei niin välttämättömät elintarvikkeet. Eli jos toimittaa vaikka jo kahvia, ilman kahvia kyllä pystyy elämään. Mutta jos on kyse ihan siitä ruuasta, mitä syödään, niin ei voi elää ilman ruokaa. Sitten jos haluaa vielä tuoda jotain ekstraa, niin voisi olla vaikka reseptiikkaakin tästä jotain tällaista. Ja tässä niin onkin se myös, että tämähän on hyvin paljon. Ei, sanotaan, että köyhä ei elä tällä summalla. Se on niin kuin aika lailla näin. Sä et toimeentulotuella pysty käyttämään noin paljon ruokaa. Tai ehkä pystyt, se riippuu vähän, että mitä elää. Mutta sanotaan näin, että sä et käytä kyllä mihinkään ekstraan oikeastaan sit niin paljon rahaa. Jos siis puhutaan siitä, että sä joudut maksamaan laskuja. Ja myös se, että sulla on jotain muitakin kustannuksia kuin pelkästään ruokaa, esimerkiksi se, että sä tarvitset vaatteita. Tai että sun pitää liikkua julkisilla ja sitä rataa. Tai opiskelijasta puhumattakaan. Opiskelijan budjetti on oikeastaan se, että sillä on 70€ budjetti koko kuukaudella. Ja ehkä yksi kehitys voisi olla askel tässä, niin kuin miltä tämä artikkeli olisi ollut millään tavalla järkevä, olisi myös voinut olla sekin, että, ja mikä olisi mun mielestä ihan hienokin joskus, että Hesari, kun on selkeästi innostunut videokuvan käytöstä, niin olisi vaikka taulukko ja sitten olisi vaikka video. Eli niin kuin ihan vlogina olisi se, että miten on mennyt ensimmäinen viikko. Siellä lyhyitä videoita, että hei, tässä teen ruokaa ja nyt kävin kaupassa, ostin tämmöisiä, bla bla bla. Tässä on tosi mielenkiintoista. Ja jos nyt kuvia katsotaan, niin ei tässä ole kuvia. Erityisesti niin selkeitä kuvituskuvia otettu jostain arkistosta. Ja se on ihan kiva, että video ei toimi vieläkään. Mä yritin tota aiemminkin, mutta se ei toiminut. Mä en voi siis tietää, mistä videosta kyse, mutta se on Hesarin vika, eikä mun vika. Nyt kun asiaa tarkemmin mietin, niin se johtuu minun adblogista. Mä en muistaakseni oo No joo, antaa se olla. Mihin me jääkään? Voisi olla jotain selkeää kuvamateriaalia vaikka siitä, että mitä on käyttänyt ja muuta. Tai siis mitä on nostanut kaupasta, joku kauppakassikuva tai jotain. Tää ei ole sellainen. Et mä en tiedä. Kertooko tämä iso tekstivarva siitä, että on vaan niin kuin hakattu näppäimistöä ja katsottu, mitä on tullut kirjoitettua? Mä veikkaan, että tähän oikeasti käytetty aikaa, mutta kaikki käytetty aika on täysin turhaa ja tarpeetonta. Yksi on ihan liikaa niin kuin tekstejä. Siis tämä on niin kuin se, että mitä mä sanoin siitä, kun leikitään, että blogit sopii tosi hyvin niin kuin journalistiseksi sisällöksi. Ja tämä on just sitä, ei sovi, tämä on täyttä paskaa, ei näin, kiitos, ei. Tai jos on, niin se voisi ehkä paremmin sitten ilmoittaa, että kyseessä on blogi. Tai ei, blogi 2. Tässä on minun sepustukseni siitä, että minkälaista on. Tässä lukee toimittaja. Tämä ei tunnu toimittajan tekstiltä. Mitäköhän mulla vielä muista olisi sanottavaa? Sitten täällä on jotain semmoisia jänniä sanoja, jotka vähän triggeröi mua. Eli Luomaa suosimalla syö puhtaasti. Mitä tarkoittaa puhtaasti? Mitä on puhtaus?
ei mitään hajua. Siis mä en tiedä, puhuuko henkilö pelkästään omasta subjektiivisesta näkemyksestä, puhuuko henkilö ehkä siitä, että siinä on vähemmän torjunta-aineita, puhuuko henkilö siitä, että siinä on vähemmän bakteerikantaa, mistä henkilö puhuu, ei mitään hajua. Ja voisi niitä olettaa, että selkeästi subjektiivinen näkemys, joka jollain tekemistä oikean maailman kanssa, mutta ulkomainen luomu voi olla ympäristöystävällisempää. Niitä on itse asiassa sama. Mä tajusin, että oli se sama, minkä mä luin tuossa aikaisemmin lauseen. Ja se esiintyy kerran tässä tekstissä. Näin. Mut sillä, että kun ei ole näitä taulukkoja, niin en mä edes pysty sanomaan, että onko tämä ollut hyvä budjetti, onko tämä kyseinen toimittaja oikeasti oivaltanut jotain, onko se tajunnut jotain. Mä en tiedä, onko tämä lopullinen vastaus, onko tämä hyvä vastaus, onko oikeasti niin, että ei voi syödä alle 283 euron tai mikä tämä lopputulos tässä oli. Missäköhän se lukee, sekin olisi kiva ihan artikkelissa sillä, että hei, ja se maksat yhteensä tämän verran, eikä sillä, että mä oon nyt laskuria heittää näitä numeroita. No, mä lasken vaikka nopeasti päässä, kun artikkeli oli kertoa selkeästi. 140, 270 jotain. Ja mä oon aika lähellä mennä sitä 283 yli. Mä en siis jaksanut noita yksittäisiä muutamia euroja alkaa pyöristelemään. Niin, että onko se oikeasti näin, että ei voi syödä vähemmällä? Niin tämmöistä ei voi tarkistaa, koska ei ole taulukoitu niitä kaikkia ruokia. Mä en näe. Se on se syy, miksi tästä artikkelista ei saa yhtään mitään käteen. Mä en oikeasti tiedä. Ja tämä ei sen takia kontribuoi keskustelua yhtään mitään. Onkohan muuta vielä sitten? No ei, koska siinä on kaikki. Ja mä oon nähnyt Hesarilta hyvin paljon tämmösiä artikkeleita. Siis pointti ei ole se, että sä et saa tehdä kevyttä sisältöä. Pointti on se, että sun kevyelläkin sisällä pitää olla joku pointti. Ja siinä pitää olla jotain niinku järkeä. Siellä pitää joku syy, miksi se on ylipäätään se tehty tai kirjoitettu. Tää on vähän silleen luulossa, minä kokeilin tämmöstä tässä lopputulos HK-tyyppinen artikkeli. Mä voin olettaa, jos tämmönen jossain blogbookista tai jossain tämmöisessä, mutta kun tää on Hesarissa, niin mut tulee vähän semmonen luontaantuntava fiilis siitä. Ja sit kun tähän on selkeästi käytetty aikaa tähän artikkeliin niin paljon, ja se kaikki on aikaa palunut täysin hukkaan, niin se ehkä tässä ärsyttää. Ja tää artikkeli oli mun mielestä ehkä paras esimerkki, jonka takia mun oli pakko nyt tehdä tästä video, niin paras esimerkki siitä, kun yritetään modernisoida sisältöä ja se menee ihan täysin niin kuin jäämäristä ollaan käytännössä se modernisointiyritys. Mutta semmoset Hesarit tällä kertaa.